Sudden Strike 4 on pitkäikäisen, semirealistisen tosiaikastrategiasarjan tuorein osa. Peli ilmestyy vasta elokuussa, mutta näin ennakkoon kokeiltuna se vaikuttaa jo nyt melkoisen lupaavalta. Tarjolla on kevyttä toisen maailmansodan strategiaa niin yksin kuin monipelistä pitäville. Yksin pelissä on 3 kampanjaa, jotka kuvaavat sodan tärkeimpiä hetkiä saksalaisten, amerikkalaisten ja neuvostoliittolaisten perspektiivistä. Tarinat jäävät pelaajia Normandian rannikolle, Kurskin helvetin tuleen ja monin muihin historian kirjoista tuttuihin paikkoihin. Sudden Strike ei sisällä mitään tukikohdan rakentelua tai resurssien keräilyä, vaan se keskittyy puhtaasti sotimiseen. Jokaisessa tehtävässä pelaajalla on käytössään pinovalmiita yksiköitä jalkaväestä tankkeihin, tykistöön ja jopa huoltojoukkuihin saakka. Näillä pitäisi sitten suorittaa ennalta määrättyjä tavoitteita, joista saa joskus palkintona täydennyksiä taistelussa hajonneiden tai kaatuneiden joukkojen tilalle. Pelaaminen on puolirealistista. Esimerkiksi jalkaväki ei tee kamalasti vahinkoa tankkeille, eikä panssareitaan taas kannata lähettää kekkuloimaan panssaritorjuntatykkien eteen. Mitään huippurealismia ei kannata odottaa. Eli peli ei esimerkiksi mallina ammusten läpäisyä kovinkaan syöllisesti. Superraskaat tankit kyllä pistävät heikommat kappaleiksi alta aikayksikön, mutta kevemmätkin vaunut kyllä nakuttelevat vaikka Tiger Tankin kappaleiksi, jos niiden antaa jauhaa tarpeeksi pitkään. Skenaarioiden haasteet ovat hauskoja, innostavia ja vaihtelevia. Pelkkä massiivinen rynnäkkö suoraan vihollisen yli ei usein kannata, vaan pitäisi osata hyödyntää yksiköidensä heikkouksia ja vahvuuksia sekä tehdä yhteistyötä eri aselajien välillä. Voisi esimerkiksi kuvitella, että jalkaväki ei ole kuin rasite, mutta tankit ovat taistelussa miltei sokeita ja helposti yllätettäviä. Niinpä kannattaa käyttää jalkaväkeään tiedustelijoina, jolloin tankitkin voivat ampua kauemmas. Tiukkaa yhteistyötä tosin haittaa se, että Sudden Strikein tekoäly on ainakin vielä aivan kamaa. Vähänkään suurempien yksiköiden liikuttelu on tuskaa, kun esimerkiksi kaikki 8 tankkia yrittävät päästä kohteeseensa prikulleen samaa reittiä pitkin ja jäävät vain tökkimään toisiaan vasten hamaan tulevaisuuteen saakka. Toivottavasti kehitystiimi saa viimeisten viikkojensa aikana viilailtua ja tuunailtua peliään, sillä ainakin minulle maistuisi näyttävä ja sujuva sotapeli. Ja juuri sellainen Sudden Strike 4 voisi hyvinkin olla. Koordinaten, Kommandant? Das wäre einer wenigen. Feuern aus allen Rohren! Befehle, Kommandant? Bestätigt! Befehle, Kommandant? Feind gesichtet! Feuer eröffnen! Angriff! Infanterie meldet sich zum Dienst. Artillerie einsatzbereit. Zerbischen Wrack! Befehle, Kommandant? Artillerie, Feuer! Befehle? Bewegung! Feuer! Wir sind einsatzbereit, Kommandant.